Kaikki Suomen itärajalla sijaitsevat rajanylityspaikat on nyt suljettu ainakin 2 viikoksi ja turvapaikkaa voi hakea vain satamista ja lentokentiltä. Lopettaako tämä Venäjän hybriditoiminnan vai joudutaanko esimerkiksi itärajan raja-aitaa laajentamaan? Tähän vastaa asiakysymyksen vieras keskustan kansanedustaja Pekka Aittakumpu. Suomi on nyt sulkenut koko itärajansa lukuun ottamatta rahtijunaliikennettä. Keskustan kansanedustaja Pekka Aittakumpu, luuletko, että Venäjän hybridivaikuttaminen loppuu näillä toimilla? No, kyllä Suomen pitää olla varautunut siihen, että Venäjä saattaa koittaa jotakin muutakin tai lisätä tähän toimintaansa jotakin uuttakin. Olemme nähneet, että Venäjä ei millään tavalla kunnioita esimerkiksi rajoihin liittyviä sopimuksia. Onko tässä nyt se riski, että esimerkiksi tulijoita ohjataan joko vaikka Baltian maihin tai jopa maastorajan yli laittomasti? Eli pitääkö tällaiseen myös varautua? Kaikkeen pitää varautua Venäjän ollessa kyseessä. Kaikki on mahdollista ja ajattelen, että Suomella pitäisikin nyt ennen kaikkea kiireesti uudistaa rajamenettelylaki. Jostakin syystä perussuomalaiset viime kaudella hallintovaliokunnassa käytännössä torppasivat sen etenemisen, mutta sisäministeri Rantaselle haluan lähettää sellaiset terveiset, että rajamenettelylaki pitää uudistaa kiireesti, koska se pitää tehdä sillä tavalla sitten, että Suomella pitää olla mahdollisuus heti rajalla käsitellä nämä turvapaikkahakemukset, että nämä turvapaikanhakijat eivät siitä etene edes kauemmaksi. Niin aivan, olet aiemmin sanonut, että olisi just tärkeää, että tämä kielteinen päätös voitaisiin antaa heti siinä rajalla, eli ikään kuin tilanne ratkaista nopeasti, eikä niin, että siitä tulee vuosien prosessi. Et näetkö, että tämä on mahdollista lakimuutoksiin vai tuleeko tässä vastaan jotkut kansainväliset sopimukset tai vastaavaa? Kyllä mä näen, että se on mahdollista. Tämä rajamenettelylaki tosiaan viime kaudella jo eduskunnalle annettiin, mutta se sitten jäi hallintovaliokunnassa jostain syystä käsittelemättä. Ja sitten näin toisena asian sen, että kyllä itäraja-aitaavista pitäisi tehdä vieläkin laajemmin, mitä nyt on päätetty. Että siihen pitää myöskin varautua, että näiden maastorajojen osalta. Mutta toki talvella meidän maasto-olosuhteet on aika hankalat. Siellä on lunta ja jäätä ja sekin on jonkun verran hidastaa sitä maastorajojen hyödyntämistä. Aivan. Rajavartiolaitos on rakentanut tähän mennessä Imatran Pelkolaan noin 3 kilometrin pituisen tällaisen pilottiaidan. Ja suunnitelmissa on, että rajaylityspaikan tuntumaan rakennetaan noin 70 kilometriä aitaa vuosien 2024-2025 aikana. Ja tämän suunnitelman mukaan vuoteen 2026 mennessä olisi 200 kilometriä raja-aitaa. Ja nyt tämän syksyn valossa, kun katsoo, niin pitäisikö tätä mahdollisesti laajentaa tätä hanketta tai nopeuttaa mahdollisesti jopa puolustusvoimien tuolla, että rajaa aidattaisikin enemmän? Minä kiirehtisin tätä asiaa ja ennen kaikkea Suomen pitäisi nyt vakavasti tarkastella tämä asia, että pitäisikö käytännössä koko itäraja aidata. Ja tässä haluaisin painottaa sitä, että Suomen kannattaa ja pitääkin EU:lta ja NATOlta hakea tähän tukea, koska käytännössä Suomi nyt suojelee koko EU:n ja NATO:n pitkää Venäjän vastaista rajaa tässä, että tässä Suomen ei tarvitse olla yksin, että näe, että Suomen tosiaan kannattaa EU:lta ja NATO:lta tähän hakea vahvaa tukea. Aivan, ja Frontexiltähän on jo jonkin verran tulossa tukea. Että, pitäisikö Suomen viestiä avoimesti siitä, että tällaiset, jos tulee yrityksiä niin tulla väkisin rajan yli, että tällaisissa tilanteissa niin sitten niin tämä estettäisiin tämä toiminta, että pitäisikö, olisiko siitä hyötyä, jos tällaisesti ikään kuin avoimesti varoitettaisiin, että tällainen niin kuin väkisin tulo estetään? Minusta Suomen viestin pitää olla selkeä ja sen viestin pitää olla se, että itsenäinen valtio suojelee rajojaan ja tarvittaessa, niin kuin nyt on laitettu näitä rajanylityspaikkoja kiinni, ollaan valmiit koko niin itärajaa kuin muitakin rajoja suojelemaan ja turvaamaan ja myöskin estämään sieltä läpikulkua. Kyllä Suomen kannattaa se viesti tuolla hyvin selkeästi esille. Nyt ennen kaikkea, kun ajatellaan, että tuolla arabimaissa esimerkiksi leviää näitä viestiä, että nyt Suomen kannattaa mennä ja nyt sinne pääsee, niin nyt tätä Suomen viestiä pitää ilman muuta viedä laajasti eteenpäin. Olet jättänyt eduskunnassa kirjallisen kysymyksen maahantulijoiden aiheuttamasta turvallisuusuhasta. Miten mielestäsi tähän liittyviä riskejä voidaan vähentää? No, tämän kirjallisen kysymyksen lähtökohta oli se, että nyt hallituksen pitäisi ennen kaikkea selvittää se, että onko meillä lainsäädäntö kunnossa näiden erilaisten turvallisuusuhkien
osalta. Sieltä on noin 1000 ihmistä, jotka Venäjän hybridioperaation vaikutuksesta Suomeen tullut. Lainsäädäntö pitää tarkistaa ja sitä halusin kysyä, että onko tämmöinen työ jo käynnissä. Ja sitten kyllä mä vähän sitä ihmettelen, että hallitus ei ole viime viikolla antamassaan täydentävässä lisätalousarviossakaan varannut yhtään lisärahaa esimerkiksi rajavartiolaitokselle tai maahanmuuttovirastolle tai poliisille, kun kuitenkin on tiedossa, että esimerkiksi nämä rajan sulkemistoimenpiteet niin aiheuttavat tosi paljon lisätyötä rajavartiolaitoksella ja se tarkoittaa myöskin lisää rahan tarvetta. Joo, eli tässä tilanteessa lisävoimavarat olisi kipeästi tarpeen. Kyllä, kyllä, ja se oli myös siinä kirjallisen kysymyksen yhtenä ajatuksena, että kun näitä ihmisiä on noin 1000 jo tullut ja me emme tiedä heidän taustoja ja esimerkiksi poliisi on arvioinut, että siellä on myöskin rikollisia joukossa, että miten hallitus tähän on varautunut ja takaa suomalaisten turvallisuudesta huolehtimisen tässä rikossa tilanteessa. Kansanedustaja Pekka Aittakumpu, kiitos haastattelusta. Kiitos paljon.